Yritetään risteyksiä, niin mä sanoin, että hiljennä sataseen ja ota 5. risteys oikealle. Joo, 5. risteys! Aivan kun oli 500 risteys! Ja sitten mun kysymykseni, mistä potkitetaan tässä? No mä menen 250 johalla niin sekaisin ja nyt mun pitäis pakittaa, mutta jos on 5. risteys, niin mun pitäis pakittaa aika pitkään vielä. Okei, selvä. Ladies and ladyboys, welcome, welcome! Tervetuloa siis katsomaan tätä fiaskoa, eli tätä meidän ikiomaa pientä lyhyt elokuvaa, joka on nyt tietysti loppupelissä aika helvetin pitkäkin loppupelissä, että pyydän ottamaan hyvän asennossa sohvalta, tai missä nyt sitten istuttekinkaan. Eli tässä nyt tällä hetkellä itsekin olevasta meillä matkalla tänne meidän tapaamispaikkaan, ja kuten huomaamme, niin tästä nyt ei ilmeisesti laviikin vielä mennyt, mutta kyllä näillä hiekkateilla on välillä jengiä jotain skyytiilistä, että päivän enää tälle systeemiin. Hei Timo, ihan siinä, miten sä pitäis mennä TS:lle kahville? Ei mennä TS:lle, kun mennään Essolle tänään. Ei mä pitäis, TS olisi paljon parempi. Esso on paljon parempi. Timo, tää pystytään ratkaisemaan sitä yhdellä tavalla, kolikon heitolla. Mä tykkään heittää kolekkoa. Joo, elikkä jos tulee klaava, niin sä häviit. Jos tulee kruuna, niin mä voitan. Tosi reilu. Niin munkin mielestä. Okei, tästä astuu. Meni siellä sun jalka! Ota mä katon, Mä en oikein pystynyt keskittyä tää arvamiin! Viimeinkin sieltä joku saa! Viivat on keskellä! Se pysyt! Ei oteta siihen silloin kun ajetaan! Mä olin ymmärtämässäkin hulikaanit! Lapset ja pennut perkele kyllä tuossa aina niinku sanana nykypäivänä lukea! Jaha, meilläkin on täällä pienimoinen ongelma. Meillä on täällä pienimuotoinen kirjoitusvirhe. Sehän korjataan näin jo. Ja nyt vasta pikkuhiljaa oikein suuntaan. Ihan väärässä. Mä hiivin hiljaa kuin kusi sukassa näitä elämän ahtojäitä. On joka ainoalla pallo hukassa, vastaan hiihtää vain paukapäitä. Kapakassa kansa vain ulkoilee ja nakit silmillä touhua mulkoilee. Tää on Uppsala hommaa ja lentistä, ei mikään ole enää entistä. Sataa happoa niskaan ja ohjusta, ei täällä kestä ellei pohjusta. Sillä kusessa ollaan, koko saakelin sakkiin. Kusessa ollaan, tässä tyhjenee takki. Sillä kusessa ollaan. Ja tällä on kaikki valmiilla loistava homma. Elikkä tervetuloa tänne hevohemmettiin. Eli ollaan tällä hetkellä täällä A-kerhossa. Ja kuten yleisen tapaan, niin tosi mukava nähdä tällainen uusia kasvoja tai vanhoja kasvoja tietenkin. Ja kuten yleisemmin me otamme yleensä kertoa tarinoita ja minkä takia ollaan täällä ja niin nois poispäin. Mä eksetän. Nyt vaan herra tohtori taikuri, kuule nyt ei voida aloittaa ilman viinaa ollenkaan. Nimenomaan, meidän pitää samatien pullo kiertämään. Siis anteeksi kuinka? Aksel, meillä on täällä tohtori taikuri. She's sweet, I'm so honey. Mä otan 1 sidukan. Sexair, please. Siis sini ja seksi. Siis Jos kallis on sanoa, niin meikäläinen ottaa 1 puolikkaan pullo olutta. Ei täällä ole kuin täysiä kuule. No siinä tapauksessa meikäläinen ottaa 9 täyttä pulloa sieltä. Selvä homma. No niin. Siis Hekkonen, nyt pitää Kasa, ronkotuma ronkosoko toko. Ja maloko vaikka potekokko pekänsä kolme. What he say now? I don't know. No ei mä sautaa vedekin vuotta. No niin, sanoppa sun vielä amigo, mitä sä sun pitäis sanoa? Arvoot kuule se, miten oli tämmönen suomenkielinen tekstitys tähän väliin jos sopii? Se saatais kuinka? No niin, kun tällainen kattoo lyhyt elokuva, niin jonkinnäköinen tekstys saatais tää, eikö se onnistu sieltä jostain kakesta jostain? Joo, suomeksi olisi tosi kiva. But you're forgetting me again. No, mä suomennan tälleen luu päällä, kun ei saa saakeli sanakaan suomea. Okei, nimenomaan, eli kokeillaan täältä näin. Saakeli kädet ei se niin paljon. Joo, kyllä, elikkäs tästä näin, niin. Englanti, vinkuit ja sekin on näköjään kieli. Joo, aivan, eli suomi. No niin, amigos, kokeilepa nyt uudestaan vielä, jos kuulemme, mitä sä oikein sanoit meille. Sanotaan, että yhtä kuin arvotetaan, kerrotetaan tontuut. Siis tonttu.
tyhjä pullo. Kuule paljon hei, täältä ei saa muuta kuin täysiä pulloja ja ne pitää tyhjentää itse. Otanpa tuosta. What I see I'm liking. Alex! Siis Alex vaan mennä sitä, että mikä tän mehikkopojan nimi on, tiedäks kukaan? Yeah. Tako! Niitä löytyy! Oletko tuli sen vaan miedokastikkeen? Molemmat. Jaha. Yhdestä pullosta pojat tappelee. Oikeesti ammattilaisia, kyllä meillä on paljon opettaa. Which one you take? Mä haluun ton kello noin mustat kiharat, koska se on Gigolle just mun makuun. Okay, I'll take the little one. Kessu, mitä saa käteen? Kossu! Pakko se on syödä, olemme kun kiellettiin uusarikerholle meneminen ja perkele lääkäri sanoo, että pitää lopettaa viinan juominen. No, menehän se noin! Oo, täytyy vaan hankkia irunni. Nimenomaan, no. Nyt loppu se tappelu! Elikkä, continue! Jatketaan, koska meikäläinen on tuntipalkalla täällä ja aamuin tällaisen sattelin tunti täällä tehdä töitä teidän kanssa. Hyvä! Elikkä me lähdemme tuon suuntaan kiertämään tätä, no mitä? Me Akselin kanssa tässä mietittiin, jos me voitais aloittaa. Ladies first. Anna mun kaikki kestää. Et voi! Elikkä kontsikessuun, kun mä sitten aikaisemminkin te aloitatte. Elikkä kotsiksi haukkuvat ja meikäläinen ei juo ikinä kännissä ja meikäläinen ei ole alkoholisti. Ja meikäläinen taas on kersantti, viipale alias mun kunneströpper, enkä ikinä juo selvinpäin ja minä en myöskään ole alkoholisti. Hyvä! Elikkä ensimmäinen askel tässä kellossa on kieltäminen. Se on ensimmäinen askel, mitä muistaa se. Ja nyt kuten huomannut, no mitä nyt taas? It's my turn now. No fucking listen! I was just asking. Jerkan, I don't like this bitch. Joo, mäkään en kyllä yhtään lämpeä tollaselle. Ei vittu. Nyt jatketaan. Vamos! Amigo, Kiko! Amigo, Tago! Huomaan edes selvästi Ronan koolin kanssa ongelmilla on sinusta liian vähän, kun meikäläinen saa sitä liikaa. Ja nytten, no mitä? Hey, it's my turn now. Kyllä, nyt se pitäisi olla Akselille. Aksel on heti takon jälkeen. Kyllä, nyt on. Ja sen haluan vielä sanoa täällä. Tervetuloa! Aksel on 160-senttinen huimulitlombi ja hän on sitä Alex, tänne näin täällä. Aloitetaan jo. Kiitos. Ihana yleisö. Ihana kiitos. Hämmentävän esityksen jälkeen menemme sellaista vauhtia eteenpäin, että se rikkoo luonnonlakeja jo. Nopean laskennan mukaan, niin täältä pitäisi puuttua vielä 2 henkilöä. Timo ja Simo. Onko kukaan nähnyt Timo ja Simo? Ei oo tietoa. Nope. Meillä on Timo. Ei oo, Simo. Mä tiedän. En mä tiedäkään. I don't give a shit. I wanna die. Vai, elikkä kukaan ei siis tiedä missä on. Timo ja Simo! Liukkaalla tiellä! Ihan sataa, vaikka ulkona nyt vettä sataa. Ei arvoa turhaa, käytetä lainkaan. Simo kartasta suunnan ottaa, Timo talakaa suojaan. Otoi hurraa, meidän ääni. Emme näissä kisoissa Jos ei pojista kuulu yhtään mitään, niin jatketaan. Elikkä nyt aloitamme kertomaan tarinoita, kun Alex, käsi alas! You bitch! Voitaisko me mitenkään aloittaa takaa?
Yes! Älä nyt ympyrässä! Miten me voidaan silloin aloittaa takaa? No siis voidaanhan me aloittaa eestäkin. Yeah! Yes. Front side, back side, always Aivan hei sama! Me aloitetaan täältä! Elikkä coach ensin ja sen jälkeen viipalle ja näin eksytään. Momento! Nyt jäi yksi katujen kasvatti ja oikein esikuva suojelee yleisölle välistä. Nimenomaan! Tämä se Kimonoita! Jaha, eli taikuritatu saa niinku itse aloittaa. Tosi kiva. Just that! No niin, eli siis tämän jälkeen kun meikäläisestä tuli tohtori, niin meikäläinen sen jälkeen saa heti maaseudulle kutsun, jossa noin piikkaavit päällä saa käydä synnyttämään. Ja täällä oli synnytys käynnissä! Katsotaanpas nyt, mitä täältä! Kaikki on aivan hyvin, kaikki on hyvin, no niin, ja ensimmäisenä mennäänkin täydentään! Nyt toki kovakin! Ja nyt saatiin kiinni! No niin, elikkä mennäänpä eteenpäin, elikkä coachi, teidän vuoro! Eli tossa katteli telkkarista semmonen kuin tumma mies, semmonen kuin Usain Bolt, jossa Yeah, Usain Bolt, I love her. He's really big. Jalat siis oikeesti, siis ne jalat, kun pääsis vähän nasauttelemaan. ja mä ajattelin lähteä kokeilemaan siis tätä aikaa, niin kun parantaa. No, meikäläinen osallistuu ylikkeen jokamieskilpailuihin ja siellä olivat erittäin mielessä meikäläinen osattu tää kilpailu, koska oli aika kovassa kunnossa sellainen. Mutta se toinen kilpailija, hän oli kova, erittäin kovan luokan juoksija, 10-ottelija ja hän oli Suomen kovin satasen juoksija. Mutta jostain ihmeen kumman syystä, että itse en tiedä todellakaan, niin hän sai aivan totaalisen paskahalvauksen kesken pienen vevyttelyn juokseeseen. Juuri näin! Miten se kisa, se juoksu, miten siinä nyt sitten kävi sille? Juokseen! Älykkää! Coachee! 2 metriä pitkää, eipä 100 kiloa, ei omaa, eikä henkilökohtaista ennätystä pian. Paikoillanne! Mäikällä lähti vauhtiin, mä lähti kun haluttu makupussista ja se vauhti oli niin kova, että todellakaan pysytty mukana, mutta sitten kävi pieni villi. Meikäläinen kato kaatu siinä, mulle kato vauhissani kengänauhat aukesi ja meikäläinen kaatu siihen keskelle. Mutta meikäläinen nousi lasseriin, kun sana juoksi suoraan maaliin. Ja kuten sanottu, aika oli erittäin kova. Sitä odoteltiin ja pitkään, sitä tarkisteltiin pitkään ja se oli kova. Kee? Ja aika oli kova, 8,71 sekuntia. Kyllä, se oli uusi maailmanennätys, uusi Suomen ennätys, mutta juoksu oli hylätty. Voi kauheeta! And then what? Meikäläinen pakkas sieltä monet tuikkuja ja anna oikein isän kädet oikein kuulua. Ja tämän takia olet sitten ylpeänä. Jep, mutta nyt meikä on sitten aloittanut valmentamaan, mutta pitää kyllä myöntää, että enää Suomen laukoista oikein ole mihinkään enää tähän nykypäivään. Yeah, me and Jerka, we always had the world record. Joo Axel, mut se on sellainen, mistä me ei olla ylpeitä. Yeah. No niin, ja hyvä. Elikkä seuraavaksi Tessu, te seuraavaksi. Aloitin juomisen jo varaisessa iässä rintamaidon otin snapseista, mutta silti asiaan voisimme mennä tästä, että toisen maailmansodan aikana nimittäin tuli paljastettua tämä Hitlerin olinpaikka. Aloitetaan! Justiinsa! Niistä Hitleristä sen verran, että se on nyt siellä bunkkerissa! Mitä? Totta mä nyt sen tiedän, kun aamulla vahinkossa tuli soitettua, joo. Joo, kyllä. Mitä? Eikä mitään. Mä otin pari granaattia sinne vaan, kyllä se siitä sitten tokenee. Joo. Kuule sitten pikku infrakassa tuli tossa noin niin paljastettua Osama Bin Ladenin tämä olinpaikka, kun Suomi voitti MM-kultaa kuule 2011 oikein. Niinkö? Se osoite vai? Sille Bin Ladenille, joo. Odotapa,
Jos on kaverin kanssa 13 P70. Juu, sitä ajan yli menette ja sitten niin ammutte sinne. Ja se parrakas kaveri ja semmonen surpaali päässä. Joku ritsuliansa. Juu, ammutte vaan jo, kiitos. Ehkä pahin virhe oli kuitenkin sitten se, kun kerroin, että isoilla reseptillä miten tehdään ydinpommeja niin näille jenkeille. Plutoniumi ja uraani, niin ne sekoitat keskenään sitten ja noin vartin verran annat olla sitten jo siinä kohoavassa ja sen jälkeen niin voit laittaa suolaa ja pippuria ja laittaa se sinne ydikärkeen ja vaan laukasten vaan kato joo, justiinsa, joo. Niin eikäpä mennä sit muuta niinku kosauttaa tää kyseisen pommin. Juu, eivät Japanissa kyllä oikein tykänneet siitä kyllä, ei. Joo, mut sitten siinä talvisota-aikana niin kouluttelin yhtä semmoista simohäyhää ampumaan vähän pyssyllä tossa noin. Aloitetaan! Asemalle täällä! Mene justiinsa, joo, alright. Ja sitten rupeat ajattelemaan kaiken maailman ihanuuksia, kuten esimerkiksi just liiton laulua ja kaiken maailman muuta tollasta. Meneekö se jakelu nyt sitten? Okei joo, ja sitten tärkeintä on tietysti tässä myös, että ja niin kyllä oikein hyvin nyt ammut sen kaverinkin siitä sitten, niitä talvella muistat sitten, että lähtee tämä melkein tähtäitä, voi tulla helvettiin. Onko selvä? On. Hyvä. Loistava homma ja sitten ei muuta kuin taas ajattelen sitä kaiken maailman ihanuuksia ja sillä se on se toinen kaveri ja nyt on loistavat tatsisulat päällä. Oikein hyvin katon, tästä se lähtee pikkuhiljaa, ei mitään. Joo, se poika niin lahtas kuule 500 ryssää 100 päivässä, että sanoisinko, että aika kohtalainen suoritus noin niinku meikäläisen koulutuksessa. Nyt ollaan pikkusen eksytty aiheesta. Minkä takia teillä nyt niinku vetää sitä viinaa? No, helvetti, kun on ylennystä odotettu jo koko ura-aika, mutta ei oo saatana näkynyt. Vaikka puhelimella onkin vartonut sitä puhelua, mutta ei ole tullut, eikä näy. Siis tää juttuhan ei muutenkään mulle kuulu, mut ethän sä nyt oo tällä hetkellä tuolla toimistossa. That's fucking right! Ei oo tollaset. Kyllä kuule tollaset vinkunaama vesselit, kuule kulkumustuttimet, ei ymmärrä armeijan hommista yhtään mitään. Sinne laitetaan varusmies silmät komeran kuule istumaan ja oottelemaan, hä? Keso! Käveljästä mä käräkätä kesämään odotakaan sääsääkään, On nyt ja niin, ei muuta kuin eteenpäin sano mummoma kuppusissa. Amigokset, teidän vuoro! Te valede, te stoja, te kaupene. Oota, se ei vaikka takaa. Anna mä tällä vaille tullaudella. Te se mua kotoa, Te leela se veleve. Keso, tunteeko, potneko, sausa. No niin, sankarit, täältä kalastuslupia nyt esille, ettei tarvi kamarille lähteä kattelemaan. Lain nimessä! Seis! Ota mökkinää, paljon perkele. Otapa tosta flindaa, pistetään piikkiin taas. Entäkö? Heti paikalla! Ei oo saada! Nyt kalastusluvat tänne näin ja... Tää on kunnossa, mitä sä oot? Oikein juossut? Otin sen palalle, Lalo!
kaiken selville, minkä takia siellä juodaan myös viinaa. Viinaa? Semmoinen juomat ja Kiina! Haluaisin muistuttaa, että kello on tällä hetkellä 20.00. Niin mitä sitten? No sitä tässä toveri varmasti tarkoittaa, että tämä A-kerro alkaa kello 20 reikä. Vilmainen ja piloleema sillä leila leila tilona. Ei se, ei muokaisi keväko, ei se kokomaan. Siis tarkoittaako tää nyt sitä, että me aloitetaan niin kuin alusta? What? This time! We start here! Koska mä en nyt perkele saanut sanoa vielä yhtään mitään! Miten se Simo ja Timo oikein? Ei, kun kato, kun kellohan on vasta tasan. Eihän se olla yli. Joo, vaille tasan. Tällä hetkellä se on vaille. Että me odotetaan, että pojat pääsee pukille. Voisi olla vaille Kaikki hiljaa! Elikkä sinä Jäylä, sinä Lepo, vamos! Elikkä nyt tekee tyynipurja! Nyt on teidän vuoro! It's my turn! Ihanaa, me päästään vihdoinkin Aksel ääneen. Mä oon odottanut tätä kuin kuuta nousemaan. Voi. Mistä mä nyt aloittaisin? I think when we move together! Aivan, siis me Aleksin kanssa muutettiin yhteen ja siitä meidän suhde vähän käynsi. Yes. Joo, siis me pidettiin tuparit ja sitten se kävi sillä, että jollakin hän johonkin vähänkin venähti. Whoopsie! Kauheet, mä oon valvonut jo viikon. Vielä on lähtenyt siis aikoja sitten meidän tupareista, mutta Alex se vaan jaksaa vielä bilettää. Niin, mä en nyt tiedä, mutta Alex on nyt istunut parempaan paikkaan. Se on meidän visuaalit! Mä olin kato ihan hajalla ja mun oli pakko laittaa Aksel ulkoluokintaan. Okei, no mä kumminkin, Alex kun oli sitten lauhoittunut, mä pistin sen kumminkin silti imuroimaan. Siis Alex on imuroinut sen huonetta jo 2 tuntia, nyt mennään katsomaan, miten se on saanut aikaa. Aksel petti mua imurin kanssa! Ei Aksel, nyt mä tarvii mun hetkinen! Oh, but then Jerka was very angry and he started a war. Joo, ei onnistunut. Se joka liikkoo mun sydämeni, sitä on tosi vaikea enää korjata. And that sucks! Mä unohdin kumminkin yhden asian, että Akselilla oli toi takaoven avain. Yeah, that sucks too! Tässä on poissa täällä niin ihanaa. Voi vitsi, meille tulee edes tosi kivaa nyt yhdessä täällä näin. What? Yeah, and Ivori was teaching me and Jerkan! Meillä oli vain 1 vaihtoehto ja joku lähtee. Sen takia me tultiin hakea apua täältä Aleksin kanssa. Yes, because meidän suhde ei vittu vaan toimi! Oliko siellä vielä? Kyllä, kiitos. Kumpi kysyy? No jos meikäläinen aliupseeri asemassa nyt tässä sitten kyselisi, että satutteko te ole sellaisia pikkurilli oikein tämmösiä... Siis homoja! No pylly se on pojallakin. Yes! Voiko homo olla alkoholisti? No todella hyvä kysymys, niin miten te sitten vedätte, kun te vedätte perseen? Tai siis ei perseeseen, tai jos te vetäisitte niinku sisälle. No siis me juodaan just niinku siideriä. Wine. Joo, ja sitten lonkeroa. Nice drink! Joo, sellaisia värikkäitä ihan. Ja sit jos välillä olisi tosi huono päivä, me otetaan ehkä 1 kalja. Yeah! Jos! Nyt seuraava vähän leydellä vaan! Meillä oli se jo! Jos saisin huomaa! Amigos, te valmiita momentti, jälleen paljon. Mikä on sopaatteeko sekin asemaa? Joo, siis mä oon ihan samaa mieltä. Siis mä en pysty ikinä olemaan naisen kanssa, mutta mä tykkään kyllä tosi kovasti lapsista. Kato, itekin oli junnuna. Jerkan! Yeah. I want a baby boy! Alex, mä oon elänyt babyboyn kanssa ihan tarpeeksi, mä en jaksa. What are you meaning, baby boy? I'm a man! Homo sä oot. Fuck you! No, myöhemmin, mutta hei, mikä tän kerhon nimi nyt niinku oikein oli? Että missä teidän pitäisi niinku sitten olla? No aikuisten analkerho tietenkin! Kulmetto nyt! Siis kukaan täällä ei ole alkoholiongelman takia! Siis täällä! Mites kontsia kes? Siis kyllähän se on ongelma, mutta kiellän sen jyrkästi. Minulla se ei ole mikään ongelma. No mitä sinä juoppa? Sinullahan se vasta se ongelma! Ei ole minulla! Sinä kuule! Ja kitteli
Täällä meikä homoiksi! Sulle itti! Sulle itti! Tuolla iso poika! Simo hei! Musta nyt alkaa tuntua siltä, että me ei kerätä sinne ammattiamisteen kerhoon nyt ollenkaan. Timo, sä oot ihan oikeissa, mut mulla olisi Timo kumminkin tämmösen pieni suju, niin semmonen pienimuotoinen semmonen leikki, mikä vois vähän piristää sua. Ai mikä leikki? Voitko nyt kertoa? Mä haluan olla jännityksessä. Siis se on semmonen, että me leikittiin äitin kanssa tai joskus, eli tää olisi tämmönen kuin tuuletuskilpailu. Tuuletuskilpailu? Joo. Onko se sun mielestä tää järkevä idea? No Timo, se on loistava idea. Okei. No, miten se menee? No se menee sinne, me vaan tuijotetaan, elikkä tuijotuskilpailussa tuijotetaan vaan toisiin tälleen. Elikkä kolmoset lähtee, niin aletaan tuijottaa vaan toisiaan. Okei, elikkä 1, 2, 3. Kuka lähtee parille? Hei, meikä tilaa taksi! Hei, Tiko ja Tako vedosta! Noniin, kuka se täällä heittelee niitä busseja, hä? Jörgen, please, let's go party! No jos nyt tämänkin! Hei, me tullaan kyllä tänne Akselin kanssa uudestaan ensi viikolla. Mut hei, me ollaan Akselin kanssa oltu aina semmonen pakkipari, niin me mennään myös takapenkille. Mulla on niin hovainen vartaja takalukkuun, kuulkaas. Senkin pyllymato! Ursuvara, lähetkö sielläkin matkaa, hä? Minä vai? Sinä nimenomaan. Mennään. Hei, kumpi kun tää ajaa? Simo hei! Timo! Kato, voitaisko pitää pikku tauko? Mä en oikein näe toisen silmällä enää yhtään mitään. Mä huomaan, että sä näet toisen silmällä. Ja mä en ole voimallisesti säännössä voida pitää mitään tauko, mutta voidaan me ehkä pitää pieni tauko tässä. Okei, voi jummi, jääpä sylkee hampaita. Kylkää hammaskeijukainen, sepä saa ihan himmeistä fylkkaa huomeen. Joo, mutta entä se tauko? Miten tää tauko, Timo? Voiko ulostautua? Älä hyvä mies pasko golfiin, tää on hyvä auto. Mä tarkoitin, että jos mennään pihalle. Joo, mennään ulos, mä tuun mukaan. Okei. Missä on mun hampaat? Mä taisin päivät niellä ne äsken tossa. Luulet sä niin, että nielaset tää? Timo! Pitääks sinä alkata pieni aika hengittää ja käydään vasta jätskillä tossa vähän matkan päässä? Ai tuolla? Joo, mennään sinne. Okei. Vitsi Timo hakee ton lompakalla, kun mulla hävisi oma lompakko tässä äskeisessä kollarissa. Mä haen sen nyt. Hae lompakko. Oletko siellä? Joo, löytyy lompakkoa. Hyvä. Sitten ei muuta kuin lähdetään menemään. Okei. Ei tippaa tapaa. Tänään nakit silmil, eilisestä on mitä filmil. Kerro jotain uutta boy. Onks tää todellisuutta boy? 1 shotti, 2 shotti, 3 shotti alas. Vietä viikonloput aina pullo kiinni naamasta. Vaan 5 baby, ei liian vakava kama. Ei tippa tapa, joten antaa mennä vaan. Jos sä otat kun juttuni ihon alle, aivan liian tosissaan. Koita muistaa, ei tippa tapa.